Tässä videossa käydään läpi nilkan vetolaatikkotesti ja sen erilainen suoritusvariaatio Reverse Anterolateral Drawer-testi. Molemmissa testeissä tutkitaan ylemmän nilkkanivelen stabiliteettia sekä erityisesti ATF-ligamentin eheyttä. Positiivisena testituloksena tutkija havaitsee nilkassa lisääntynyttä etutakasuuntaista liikettä verrattuna toisen puolen nilkkaan. Vuoden 2022 systemaattisessa tutkimuskatsauksessa nilkan vetolaatikkotesti sai sensitiivisyydeksi 12–80% ja spesifisyydeksi 67–100%. Samassa tutkimuskatsauksessa Reverse Anterolateral Drawer-testi sai sensitiivisyydeksi 83–89% ja spesifisyydeksi 70–90%. Nilkan vetolaatikkotestissä asiakas on selinmakuulla ja jalkaterä roikkuu hoitopöydän ulkopuolella. Tutkija stabiloi toisella kädellään säären hoitopöytää vasten ja ottaa toisella kädellään kiinni kantapäästä. Nilkkanivel on noin 10–20 asteen plantaarifleksiossa sekä pienessä inversiossa. Testatessa tutkija vetää jalkaterää anterioriseen suuntaan sääriluuhun nähden. Tutkija arvioi syntyvän liikkeen määrän ja vertaa sitä toisen puolen nilkkaan. Reverse Anterolateral Drawer-testissä asiakas on selinmakuulla, polvi koukussa, nilkkanivel noin 10–20 asteen plantaarifleksiossa ja nilkka pienessä inversiossa. Tutkija stabiloi toisella kädellään kantapää ja jalkaterän kiinni alustaan ja työntää toisella kädellään säärtä posterioriseen suuntaan nilkkaniveleen nähden. Tutkija arvioi syntyvän liikkeen määrän ja vertaa sitä toisen puolen nilkkaan.